mä kyllä osaa käyttää Fatwavea oikeesti. En sitten yhtään saa. Aivan pippeli. Siis niinku... Jos Miro joskus tekis Pornhubiin tai OnlyFansin, jos olisi homo, niin se pitäis laittaa sen nimeksi aivan pippeli. Aivan mitä? GG. Jos mä kuolen. Sä et voi kuolla aina tähän. Jos sä kuolet tähän, niin sä oot homo. Ja sitten mä hakkaan sut koulussa, jos sä kuolet tähän. Mä en kahto, että sä hyppäsit sen piikkiin. Mä en edes tiedä, että sillä on koini. Mä luulen, että sä piikki ja tapaat itses. Ai jaa. GG.